No niin, moro vaan kaikille, tässä on Myrryt Gamer ja tänään ollaan BioCounce parissa pitkästä aikaa. Mä oon onneksi niinku vähän kyllästynyt tähän peliin, mä oon pelannut tää lähiaikana niinku tosi vähän, mutta sitä on nyt pyydetty ja just sopivasti tuli uusi DLC-päkki, joten mä oon silleen, okei. Okay. Mutta niin kun mennään pelaamaan DLC-mappeja, niin vois avata vähän näitä, nimittäin mulla on kryptokiissejä 133 ja mulla on vielä 9 näitä jotain juttuja jäljellä. Joten nyt on kyllä paljon availtavaa. Jos nyt ei tuo oikeasti mitään, niin on ihme. Siis edelleen, mua ei kiinnosta kamot. Mua ei kiinnosta mitkään uudet aseet. Ainoa juttu, minkä mä haluan, on dab. Come on. Okei. Okay. Mutta nyt vielä tuulataan nää kryptokiisit. Mä saatiin oikeastaan 50 lisää tossa äsken. Mukavasti, joten nyt on aika hyvin availtavaa. Joten let's go. Boom. Much love. Okei. Okay. Tää on muuten tosi hieno, mutta harmaa mä en oikeastaan käytä batteria ikinä. Mä käytän Red Bulli. Mä oon kaikki jonkin verran pelannut. Mun lempparit on varmaan Empire, sit se yksi, minkä nimen mä en muista. Ja sitten se Berserk on ihan ok, mutta se Rumble. Olin sanomassa, että Rumble, siitä mä en tykkää. Uplinkia Rumbleissa. Vitsi on muuten ärsyttää sanoa tolleen. Mä sanon vaan Rumbleissa täällä juuntisti. Rumble, hello! I am a Finnish YouTuber and today I will play Call of Duty Black Ops in Rumble. It's a new DLC map. I score goal now. I'm the best. MLG. Noni. Mikäs se siinä? Mä haluan vaan ihan tää kamo. Mä kyllä ikin tuu saamaan tätä. Miks sä tuut? Ei! Ui perse! Come on! Woo! Ne tekee maalin, kaverit, hei! On tää silleen ok mappi, mutta kyllä ne muut on parempi. Tai en mä tiedä, ehkä tää on silleen aika yhtä hyvä kuin Berserk silleen. Kutittaaninen. Ja sit tää kusipää tulee. Sä heitit sen ohi. Mene! Lyö se! Ei! Yes, okei. Okay. Ei. Boom! Miro the Gamer tulee täältä. Okei. Okay. Mitä vittu? Peggy 7. Nyt mennään. Siellä on niin paljon meidän äijiä. Se on siellä. MTG. Hyppää. Kyllä. Shit. Noni. Se on siinä. Dunk. Boom! Ja mikäs mappi tulee nytte? Please hey Ram. Empire. Tää mappi on ainakin niinku ulkomuodoltaan mun lemppari. Tää on niin hito siisti oikeesti. Mitä? Ei vaan niinku hyppää mun yli silleen. No tästä mä vaan. Vaikka tää onkin yks mun lempimäpeis. Mä oon tässä aika huono. Kuten huomaatte. Come on nyt! Oh my god. Siit sä tulet. Fuck you. Hei. Huono juttu näissä DLC-mäpeissä on se, että täällä on kaikki vääntäjät, jotka on silleen, hei, pelaan vain kodia, sen takia käytän tähän 50 euroa. Siis mä olin silleen, en edes pelaa kodia paljon, mutta ostan season passin, koska on vitun tyhmä. Okei, kyllä mä nyt silloin pelasin aika paljon, kun mä ostin season passin, mutta vaan ihan paska! Okei, Berserk. Team Deathmatch.
Nice. Kertokaa mulle, ootteko jo hommannut Pokemon Goon. Varmaan silloin, kun tää video tulee ulos, niin se on varmaan tullut jo Suomeen sille virallisestikin, mutta aika moni on hommannut se nyt. Mä en jaksa alkaa säätää. Mä ajattelin, että mä jaksan kyllä ottaa pari päivää, ennen kuin mä lähden juoksemaan kiitos Pokemonien perään. Mitä mä teen mun elämällä? Mä en niinku tiedä, minkä takia mä oon niinku niin hypeis siitä. Siinä yhdistyy kaksi juttua, mitkä on niinku ikinä hirveästi kiinnostanut mua. Pokemon ja liikunta, kuten varmaan huomaatte. Lol, servasi itteni. Ja nyt kun mä jauhoin paskaa, niin me päädyttiin Final Killcamiin sille, että me vaan seisotaan siinä ja joku polttaa meidät. Nice. Rare supply drop. Noni, nopea nyt. Dab, dab, dab. Hunapää. Mun mielestä tää mappi on näistä paras. En mä tiedä miksi, tää on jotenkin hieno näköinen, toimii hyvin. Kaikki on hyvä. Moi. Sama. Jos mulla on ongelma sen, mä en oikeastaan tehty mitään kunnon kommentaria, koska mä vaan niinku keskityn niin paljon, mä en oikein keksi mitään niinku sanottavaa, mä vaan silleen jaa, vittu. Okei. Okay. Pokemon Go! Hei oikeesti, et sä nyt mene pyörii sinne. What the fu- oh shh! Oh my god, se mekee trolla, okei. Okay. What? Noni. Ou, oh, triple. Nyt kun joku olisi vielä kävellyt syli, olisi ollut quad. Really? Imi! Rekt. Rekt. Re. Ei. No niin, Empire Uplink. Boom, nyt lähtee. Moi. Mut siis oikeesti, kattokaa näitä maisemia. Oh my god. Jos musta tulee joku hito miljardööri joskus, niin mä kulostan tämmösen. Koko mesta. No mitä? What are you doing? Et sä nää mua. Koska mä oon Jones! No voi paska. Fuck. Oikeesti noi äijät, jotka heittelee noit motherfucking C4-osia oikeesti. Moi. Hei ihan oikeesti. Tietääks noi kaksi suomalaiset koko maa on? Koko ajan puhuu silleen. En mä tiedä. Mulla on nää äänet niin pieniä, mä oikein kuule mitä näissä puhuu, mutta... Ei vittu, sen... No ton mä kyllä kuulin. Siis oike... EI! Noni, kiitti. Kattokaa näitä maisemia. Tuolla on noin teksturit vähän fucked up, mutta... Hei ihan oikeesti, se on noin... Osu! Hei! Jos nää jätkät oikeesti voittat... Ouch. Nyt mennään. Eikä meinata. Tappakaa ne! Ei! Kobe! Boom! Se siitä vielä. Come on, no ei väkisi. Boom. Voitto ja oltiin ekoja. The fuck?
Wow! Oh, come on. Oh, shit. Moi! Moi! Sitten mennään täältä. Moi! Sitten kun tulee tänne. What?! En mä tiedä, että tossa on ovi! Dumbass, motherfucker! Jälleen, ja taas ollaan MVP. Ei siinä muuta, jättäkää likee, mega tila mun kanava, selkkaamaan Twitterissä, Twitchissä, Instagramissa, kaikkialla. Ei siinä muuta, se on moro.